Sitten viimeisiä siivouksia teen tässä. Pitäisi roudata vähän tavaraa vielä kellariin juhlien jälkeen. Ja juhlat meni todella hyvin. Ainut miinus oli se, että musiikkilaitteiston kanssa tuli ongelmia. Se oli yhteensopiva ohjelmiston kanssa, mikä oli minulle tuttu, ja se piti sitten päivittää siinä kesken illan ja näin poispäin. Niin se oli kyllä vähän sitten tylsää, koska olin ajatellut silleen, että totta kai on kunnon bileet ja kunnolla musiikkia, ja vähän sille harmitti, että se työ, minkä mä olin tehnyt, kun mä olin etsinyt niitä biisejä, niin meni hukkaan. Mut joo, sitten meillä oli ihana siellä Eevin ja Aten esitys. Eevi laulaa kuin enkeli ja Atte soitti todella hienosti kitaraa, eli se oli kaikin puolin onnistunutta. Sitten huomaat, että on hirveän vaikea arvioida, että kun vieraat oli noin 40-45, niin alun perin arvioida, että kun mä tein perunasalattia, että kuinka paljon niitä perunoita oikein kuluu. Mä tiedän, keitikö mä niitä joku 5 kiloa. Tein tosiaan niin kuin ekaa kertaa perunasalattia niin kuin öljypohjaiseen kastikkeeseen, mitä mä en ole aikaisemmin tehnyt. Sitten tuli kyllä tosi hyvää. Ja sitten siinä oli vielä chiliä pilkottu ihan pieneksi. Ja sitten tietysti tämmöistä niin sanottua kevät-kesäsipulia valinta, että mietin, että olisi ollut ehkä järkevää ostaa semmoisia pyöreitä alumiinivuokia vaikka ja sitten tehdä niihin piirakoita. Sen sijaan, että mä tein sitten semmoisen feta-tomaattimuffinit, missä ensin pilkoin fetaa, pilkoin paprikaa pieneksi ja minkä vielä pehmeensin sitten, ennen kuin laitoin sitten semmoisia pikkuruisia muffinsivuokiin ja taikina piti kaulita ja tehdä sitten semmoisia pylpyröitä ja lasilla ja sitten laittaa ne asetella kaikki yksitellen ja kaikki rahkajuusto seos yksitellen tietysti, niin jos mä olisin sittenkin tehnyt samalla ohjalla semmoisen ison piirakan, niin olisin kyllä päässyt vähän vähemmällä vaivalla ja saanut ne kyllä vähän nopeammin valmiiksi. Mutta vähän kaikkea tämmöistä sähläystä ja niitä ja näitä tässä vielä jälkikäteenkin.